Mikä fiilis? Onko paha testi? Ennakko-odotukset on korkealla. Helppo nakki. Joo, ilman muuta. Tämä on kumminkin semmoinen, kun tämä ei ole sen raskaampaa kuin lenkillä käyminen oikeastaan ollenkaan, mutta tässä on se vaan, että kun noita laitteita, jos ei ole käyttänyt, niin se tuo siihen ihan oma juttunsa, se hengittäminen noiden kautta. Nyt! Sitten letkut kainaloon, sama uudessa. Mä olin yllättynyt, että tälläkin reinaamisella, että mä en ole vissiin 2-3 kuukautta tehnyt yhtään mitään, niin jakso edes loppuun asti. Niin. Toisaalta mä veikkaan, että sanoit pieniä myönnytyksiä ajassa ja toistaiseksi. No, ollut kyllä mä vähän annoa, mutta ei sillä mitään väliä. Se meni niin vähän ylitte kuitenkin. Et sillä ei ollut mitään, muutaman sekunnin menee, niin sillä ei ole mitään. Sokerista 5 porkkana on annettava. Pelkästään sen takia, että mä en läpässyt testiä. Jos mä olisin läpässä, niin mä olisin antanut todennäköisesti vaan 2, koska silloin tämä ei olisi ollut tarpeeksi kova.